Mä olin ekoja kilpailuja, kun oltiin Kankkusen Juhan kanssa, niin Toyotalla. Siinä oli jotain herkkyyttä, kun tuolla Englannin pimeissä metsissä ajettiin, kun konepelin, siinä oli ilmaottoraut, josta valkohehkunen turbo. Ja pätkän jälkeen mietin, että kun jalkaan sattuu niin älyttömästi. Ja meillä oli nahkaiset ajokengät jalassa, mutta sitten mä otin kengän pois oikein ja mietin, että mikä tässä voi olla. Niin auton lattia oli lämmennyt niin paljon, että se oli polttanut niin jala ihan verinahalle tuolta sivusta, kun se turbo oli niin lähellä, että se putki siihen turbon jälkeenkin oli valkohehkunen. Jos ajatellaan sellainen pösö esimerkiksi, niin takamoottoriauto, putkista kasattu runko, joka päälle on laitettu muoviin. Ja varmuuden vuoksi mä muistelen, niin ralliversiossa oli 60 litraa bensaa, niin molempien kuskien persuksia alla. Se on sellainen edelleen valkohehkunen turbo selän takana, niin jos jossain vaiheessa niin kopsauttaa sitä autoa kunnolla, niin että bensa ja valkohehkunen turbo yhdistyy, niin nopeasti ja se katoaa maailmankartalta kyseinen vehje. Te olitte myös Toyota-tiimissä, jossa Uwe Andersson oli tallipäällikkönä. Millainen tyyppi Uwe oli? Uwe oli ihan kiva kaveri loppuun. Mä osaan ruotsia, niin me ruotsiksi kanssa väännettiin. Se oli se tavallaan aukesi lisää omalla äidinkielellään. Ja kyllä sitä Uwe-raukkaakin mietin monta kertaa, että minkälaista olla Kölnin pääkonttorissa ja kuunnella niitä tarinoita, mitä niin sanotusti kentältä tulee, kun Dirrier Oriol soittaa, että hän on Portugalissa saanut traktorin kanssa yhteen ja traktori on mennyt kahtia ja traktorikuski on istunut niin traktorikuskin paikalla ja hänellä on suunnilleen ratti jäänyt käteen, mutta siitä jaloista se on mennyt kahtia, niin ukkoraukka viety suoraan sairaalaan shokissa. Tai meikäläiset Juhan kanssa Korsikalla ajettiin sellaista asuntovaunun vetoautoyhdistelmään, osuttiin siihen asuntovaunun nurkkaan, missä nurkassa tulee vessa, ne oli vielä sveitsiläisiä, jotka on tarkkoja ihmisiä. Niin vessan sisältö, laatikollinen appelsiineja ja hyllyillä olleet lasiset lasit oli kaikki murskaantuneet sinne se asuntovaunun lattialle. Niin se oli aika mielenkiintoinen keskustelu alku sen ukon kanssa, kun alettiin miettiä korvauksia. Sautantojen safari, niin siellä kuitenkin jos kirjoitetaan nuotteja siihen aikaan 4-5 tuhatta kilometriä. Ja helposti tulee pieniä virheitä, mitään ei voi muistaa. Ja meillä kävi kerran silloin, oli ajettu pitkään, ne oli aamuyön hetket, sillä just oli aurinko nousemassa. Mä luulen, että Juha jollain lailla näki sen mutkan ja ei uskonut ihan nuottia. Mentiin pikkasen liian kovaa. Ja silloin kun ollaan pitkällä ammattilaisia, jos on pikkasenkin vauhtia väärin, niin heti kaatuu. Me pyörittiin niin sinne pitkin sitä pöpelikköä savannilla jonkun matkaa. Sitten se auto pysähtyi pyörilleen, moottori kävi ja ulkona oli pölystä ja mitään ei nähty, kun se tietenkin oli nostanut pöly ilmaan se kaatuminen siihen. Ja Kankkusen Juha sanoi, että me katsoo, missä tie on. Mä sanoin, että en mä nyt niin hullu, että mä lähden tonne ulos. Että mä annoin sille, mulla on sellainen pikkunen Maglightin fikkari, mä annoin sille, että toi käteen ja meet itse katsomaan, että sä oot tuonut vaikka leijona herättää tuo, että minä en lähde syötiksi sinne. Sitten se kulki vähän aikaa, kun keijukais-prinsessa siellä pölyssä. Se oli jännä, kun taustalla oli nouseva aurinko, mutta siinä on se pöly. Ja sitten Juha sehän pikkusen taskulampukas kulkee aikansa sinne sun tänne. Sitten tulee takaisin, mä en löydä tietä. Ja sitten mä sanoin, että mä etsin sulle tien. Me oltiin ajettu just yhden meidän huoltopaikan ohi ja mä soitin sinne ja sanoin, että lähtekää kaikki valot päälle ja lähtekää ajamaan niin rallireitin suuntaisesti, että me nähdään, missä tie on. Se oli aika hyvin lähellä, mutta sitä ei vaan löytynyt siitä. Olin täysin päättänyt, että ovi on varmasti kiinni mun puolelta, että sen kun meet, kun oot kerran kaatanutkin. Se on niin ollut rikkaus siinä myös niin kartturin tai kuljettajan kannalta, että näki kaikkea mahdollista ja mahdotonta niissä alueissa, missä käytiin. Turistina ikinä ei voisi nähdä sitä kaikkea.